Kyyt ovat karaistuneita. Lumikaan ei ole este, kun kyyherrat siirtyvät pälvipaikoille paistattelemaan. Parin viikon päästä liikkeellä on myös naaraita ja vähitellen poikasiakin. Keväällä kyyherrat paistattelevat monta viikkoa talvikolon lähellä. Siittiöiden kehitys alkoi edellisenä kesänä. Sitten vetäydyttiin horrokseen ja kaikki toiminnot putosivat minimiin. Vain sydän ja keuhkot toimivat säästöliekillä. Nyt siittiöt on saatava valmiiksi ja siihen tarvitaan paljon lämpöä. Kyllä on monta tapaa tehostaa lämmönkeruuta. Kylkiluut ovat kiinni vain toisesta päästä selkärangassa ja toisesta päästä vapaasti liikuteltavissa. Kyy levittää kylkiluut maata myöten, jolloin vartalon osuu mahdollisimman paljon auringon lämpöä. Kyy siis levyttää. Kyy voi myös kiivetä puuhun lämmittelemään. Aurinko on edessä ja puun runko suojaa takana tulevalta tuulelta. Kyy ei kuitenkaan kiipeä korkealle. Jos on viileää, kyy kiertyy kerälle, jolloin mahdollisimman pieni osa vartaloa on maata vasten ja alttiina tuulelle. Joskus lyöttäydytään yhteen muiden kanssa. Viileässä kasat ovat tiukempia. Ilmojen lämmitessä kasat löystyvät. Siittiöiden kypsyessä myös uusi nahka valmistuu vanhan nahan alle. Vanhan nahan ja sen alla olevan uuden nahan väliin muodostuu öljymäistä nestettä, joka saa vanhan nahan irtoamaan. Käärmeillä ei ole silmäluomia ja yhtenäinen nahka peittää myös silmät. Pari viikkoa ennen nahan luontia silmät alkavat sinistyä ja lopulta muuttuvat täysin sinisiksi. Nahan luonti on merkki kosiokauden alkamisesta. Kyymammat eivät lisäänny joka vuosi. Kaikki kyyherrat teineistä vaareihin ovat joka vuosi aiheesta enemmän kuin innostuneet, ja kilpailu harvoista lisääntymishalukkaista rouvista on kovaa. Kyyrouva jättää kulkiessaan maahan kutsuvan tuoksujäljen ja asettuu suojaiseen paikkaan odottamaan sulhasehdokkaita. Kaikki herrat risteilevät maastossa hajujälkiä hakien, eikä rouvan tarvitse odottaa kauaa. Kosioita on yleensä useampia ja tanssi ratkaisee voittajan. Säännöt ovat selvät. Purra ei saa. Tarkoitus on nostaa leuka toisen päälaelle ja selättää vastustaja. Hävinnyt makaa maassa selällään, vatsasuomut päälläpäin ja poistuu tai ajetaan näyttämöltä. Tarina etenee näin. Kyyherra on löytänyt ihanan rehevän rouvan ja aloittanut kosinnan. Lupaavalta näyttää. Mutta paikalle ilmaantuu kaksi kilpailijaa, toinen idästä, toinen lännestä. Vaistot kohottavat herrat maasta. Tanssi alkakoon. Toinen paikalle saapuneista kilpailijoista on muita pienempi. Ehkä tanssi on sen elämän ihan ensimmäinen. Pieninkin osallistuu, mutta tyytyy seurailemaan tilannetta sivummalta. Sille tämä käy oppitunnista. Jatkossa on hyvä tietää jekut ja tahdit. Isojen väliin ei kannata mennä. Täällä maan rajassa on turvallista. Ahaa, välillä mennäänkin pitkona tannerta pitkin. Siitä sitten suunnanmuutos ja ylöspäin. Isommat ovat jo lähellä ratkaisua.
Onko toinen jo saamassa yliotteen? Vaan miten kävikään. Isommat olivat pitkästä tanssista niin voipuneita, että tyrmäsivät toisensa. Pienin poistuu sääntöjen mukaan voittajana. Se suunnistaa suoraan rouvan luokse, mutta mitä ihmettä. Onnesta soikeana se nostaa häntänsä kaarelle ja liputtaa hemipeniksillään. No, pojat on poikia. Tanssin alkaessa rouva jää paikoilleen odottamaan voittajaa. On se sitten kuka tahansa. Ei rouva ole kevytkenkäinen, sille poikasten tuottaminen on valtava ponnistus pitkine paastoineen, ja se haluaa poikasilleen parhaat geenit. Kuka saa omakseen huumaavalta tuoksuman rouvan? Tanssi ratkaisee. Kiinnostuitko? Käärmeiden maailmassa tapahtuu paljon sellaista, mistä monella ei ole aavistustakaan. Kiehtovat Kyytkirja on luontoretki käärmeiden matalaan maailmaan ja samalla kattava tietoteos. Kirjassa on paljon ennennäkemättömiä kuvia ennennäkemättömistä tilanteista ja se sopii hyvin myös käärmepelkoisille. Suomen käärmeet ja liskot-kirja esittelee laajasti Suomen matelijat. Kirjoja on vielä muutama jäljellä. Tilaa näin. Tilaa osoitteesta madella@madella.fi. Kummankin kirjan hinta on 32 € sisältäen postikulut. Laita tilaukseen nimesi, osoitteesi ja postin vaatima puhelinnumero. Lähetämme laskun ja kun summa näkyy tilillä, lähtee kirja uuteen kotiin.